Moi, pelataan tänään vähän me granny. Ja joo. Siitä taitaa ollakin aika pitkä aika, kun pelataan taas tätä granny mummoa. Joo. Aika pitkä aika, mutta ei nyt siltikään niin pitkä aika. Musta vähän värää, pistää vähän valoa. Näin. Onko toki lukossa? Ei oo tietenkään. Ja siis, tää taitaa olla, että granny ei oo kotona, koska mä haluan tavata taas hämähäkin. Joo, granny ei oo kotona, koska mä oon pistänyt sen silleen, että jee, mä löysin vihdoin tämän. Mä viimeksi, kun mä niinku, mitä? Minkä mä näin tuolla? Mutta viimeksi, kun mä pelasin Grannyn ilman, että mä kuvaan videota, niin mä en löytänyt tätä havainta mistään. Se ei ole video. Mä vaan pelasin. Ja mä löysin pihvin, mut en löytänyt avainta. Se oli mun ainut ongelma. Ja mä vieläkin oikeasti muistin, että missä se tää paikka on. Tähtää siihen. No niin. Ja sitten me vielä tarvitaan se pihvi. Joo. Ja mun mielestä se on yleensä näissä alakaapissa. Ainakin mä toivon niin, koska ei tuolla. Ei täällä. Ei täällä. Ja täällä, just siellä viimeisessä. Oikeesti Jussiin viimeisessä on se. Olisin aloittanut tuosta päästä. Ja nyt mennään vähän katselemaan hämähäkkiä. Toivottavasti se ei tapa mua. Koska no, mä vaan toivon, että mä kuolen. Eli joo. Nyt mä oon täällä. Oh my god. Miltähän se nyt pitkästä aikaa näyttikään. Oh my god, mä pelkään sitä hämähäkkiä. Apua! Tähtää. Mä haluun vaan hyvää hämppä. Mä pelästyin! Missä sä oot? Onks se lukki nykyään? Olipa se yökön näköinen. Ei mitenkään, että mä olisin joku bissis, mutta silti. Onko se tarantella vai? Se oli ainakin ennen tarantella. Kyllä se taitaa olla lukki. Mä haluaisin taas ruokkia sen. Mä en tiedä, voiko sitä ruokkia kahta kertaa enää, mutta en sitä tiedä. Mikä tää on? Ai joo. Olispa täällä uudelleen se hämä. Mulla on tuossa täysillä tämä mun volume. Paitsi tämä on näin synkkä. Mikä tuolta aina menee? Siis mä varmaan näen harhoja, mutta en mä ymmärrä mikä tuolta. Onko tää kirja? Täällä ei oo kirjaa. Ihan kiva piirustus, joo. Ei se oo hieno. Mä vitsi. Toivottavasti granny sä et suuttunut, kun sanoin ne katsoa. Voisin mennä. Tää on tylsää nykyään, koska granny mummo. Nyt mennään Nyt mä ajattelin, että me voitais mennä niin taas silleen, että granny mummo on kotona, koska me ollaan tehty meidän työmeiden. Nähdään pian. No ja sit mennään takaisin grannyyn. Juu, nyt me ollaan täällä Grannyssä taas. Uploadit minulleni. Mitä mä puhun? Olen normaali. Koska miksei? Mun pitäis ulkoiluttaa mun kissaa, mutta ihan sama. Joku muu saa hoitaa sen, koska aina mä joudun ulkoiluttaa sitä.
Joo, mä tykkään siitä. Tai no, kyllä siitä kissasta tykkään, mutta se on niin rasittavaa, kun sit se haluu sisälle ja... Joo, mutta tähän nyt video ei oo kissavideo. Niinku ihan tiedoksi. Granny? Granny? Missä se on? Mä en uskalla mennä alas, koska se on kumminkin siellä. Tekemässä jotakin. Hyi, mä pelästyin. Apua, se pian tappaa mut. Mä tiedän sen. Ollaan piilossa. Mä tiesin, mä luulin, että se olisi alkuvuoden, mutta ei ollut. Vitsi, mä oon tyhmä. Ja mä vaan ootin, että se Granny tulee. Siis kuka odottaa Grannyä? Mä. Olen niin joku. Nyt mä viikkaan, että on tota, lukittu. Joo, apua. Miksi mä kiljun? Se ei toimi. Mä oon toiminut se kerran. Mä yritän vielä. Mä yritän. Mä lupaan teille aina mainos. Tässä on 3. Okei. Yhtä ovi taitaa olla lukossa. Koska no, miksei se olisi? Miksi et sä pistä sitä mummeli? Okei. Joko sä mummo tuut? Sille hei mummo! Tule jo! Niin se koskaan toimii. No, mä yritän vielä kerran. Ja jos ei se toimi, niin... Mä oon sad. Koska mä haluaisin, että se toimii. Oliko se päivä 3? Eiku 4? Joo, tää oli päivä 4 mun mielestä. Mä oon vielä veressä. Nyt on pakko olla lukittu. Koska... Joo, ei se ollut lukittu. Hei, Granny! Se tappaa mut. No nyt ollaan niinku normaalisti. Päiväsi ovat lopussa. Siinä ei oikeesti varmaan lukenut niin, mut ihan sama. Tää on mun viimeinen päivä. Viimeinen päivä. Nyt on pakko olla lukittu. Mitä ihmettä? Se ei lukittu. Hyvä kaadanta. Yritän tehdä meteliä. Tuli siis kaatunut. Ai. Hei mummo, se kävelee tulla. Hei. Ja se tulee seuraavaksi vessaan ja sitten tulee tähän huoneeseen. Niin... Hei, mä voisin... Hyi, mä pelästyin. Please, älä huomannu mua. Please. Se huomasi. Mutta tää oli tämmönen video. Ja jos sä tykkäsit, pistä peukkuu. Ja jos sä tykännyt, niin pistä alla peukkuu. Mutta tää video oli tässä. Ja joo. Me nähdäänkin seuraavalla kerralla. Granny, vilkussäkin. Se ei vilkuta. Sä vilkutit. Mutta tähän seuraavalla kerralla.